Eli tervetuloa mukaan ja meillä on tänään teema lepo. No, mitä tarkoittaa lepo? Jos sinä paljon tekee työtä, sitten se voi levätä. Kyllä. Onko se oikein? Joo, kyllä. Sun tarvii levätä, jos sä teet paljon töitä, tai kyllä mä ajattelen, että vaikka sä et tekisi töitäkään, niin silti on ihan hyvä levätä. Sitten mennään. Ja Liina, miten sä rentoudut? Ehkä menen, kun menen mökille. Uh-huh. Joo, ja keskellä luntoa, kun mä olen keskellä luntoa. Mm-hmm. Joo, ja se on tosi rentouttava. Mm-hmm. Tuli. Mikä se tarkoittaa olevan? Se tarkoittaa, jos tiedätkö sellaisen, kun nuoret puhuu, että chillataan. Eli, joo, chillata, joo. Joo, se on vähän sama. Eli mulla ei ole mitään erikoista, mitä mun pitäisi tehdä. Mä vain olen. Eli okei, joo. Mä haluan olla kotona ja olla vaan. En halua tehdä mitään. Joo, joo, se on minulle paras tapa levätä. Olla vaan, joo. Joo, ja minun en tähtää mitään. Joo. Ei tarvitse tehdä yhtään mitään, mä voin olla vaan. Kyllä. Joo. Kuinka usein sulla on tällainen hetki, että sä voit olla vaan? Nyt usein, joo. Joo. Nyt yleensä olen vaan. Joo. Joo, minä voin tehdä mitä haluan yleensä. Mm. Joo, joo, okay. Minä tykkään tästä sanasta. Kiitos. Se on helppo muistaa. Kyllä, hyvä. Kiitos, kiitos Liina. Entäs Valentina, miten sä rentoudut? Oi, mä luulen, mutta paras aika rentoutua se on, jos sinä istuu saunassa. Niin. Jos sitten sinä ei ajattele mistä vaan sinä tosi hyvä rentoutua saunassa. Et ajattele mitään erikoista. Joo. No, kun sä oot saunassa, niin... Aha, erikoista, joo, kyllä. Joo, kun sä olet saunassa, niin oletko sä siellä usein yksin ja kuinka usein sä käyt saunassa? Mä käyn saunassa 2 kertaa viikossa. Keskiviikolla. Mm. Se on urheilusauna. Ja siellä tavallisesti minä olen yksin. Ja perjantaina meillä sauna on pojan perhe. Ja joskus puusauna on tytärellä. Mm-hmm. Se on tosi hyvä sauna, jos puusta. Mm. Sähköä. Se on paras, tulee tosi hyvät löydöt. Joo, siellä on tosi hyvä rentoutua ja sitten voi vähän oluttaa ja se on tosi hyvä. Ja otan vähän olutta. Joo. Olut on monen mielestä tosi hyvä saunajuoma. Joo. Ja se rentouttaa. Sä rentoudut hyvin, kun olet saunassa. Ja sulla on ihan oma
oma lenkkisauna, jos siellä ei toiset käy samaan aikaan. Sä saat olla ihan rauhassa siellä sitten keskiviikkoisin myös. Joo, vielä tosi hyvin rentoutua, jos sinä kuuntelet musiikkia. Joo, joo. Se on tosi hyvä, jos klassisista musiikista se on auta sinua, jos sinä olet hermostunut joskus. Sitten sinä voi, ja tango, Suomen tango, voi tosi hyvä auttaa. Suomalainen tango rentouttaa. Sä voit, tuossa on myös tollainen sana, kun ottaa rennosti. Sä voit sanoa, että mä otan rennosti kuuntelemalla klassista musiikkia tai suomalaista tangoa. Joo. Mä otan rennosti, mä rentoudun. Aha, rentoutua, joo, rennosti. Joo. Ootko sä kuullut, tuossa on muita sanoja, jotka tarkoittaa vähän samaa. Tässä on sana hengähtää ja huilia ja huilata ja levähtää. Onko nämä sulle tuttuja? Oletko kuullut? Huilata, se on sama kuin kuin levätä. Joo. Se tarkoittaa samaa, mutta se on käyttää, luulen, että se käyttää harvoin. No se riippuu vähän ihmisestä. Esimerkiksi mun isä sanoo aina, että mä huilaan. Hän ei koskaan puhu, että mä lepään. Että se vähän mikä persona on ja ehkä mikä ikä on myös. Kyllä. Jos vanhempi ihmiset, vanhempi, he puhuvat huilata. Voi olla, joo, voi olla ehkä, mutta en tiedä, kyllä se sopii nuorille ihmisille myös, mutta se vähän, että toinen ihminen tykkää käyttää toista sanaa ja toinen ihminen tykkää toista. Mikä sun mielestä näistä sanoista on paras sulle? Liina tykkäs tosta, mä tykkään olla vaan. No tietysti, ensimmäinen sanoa. Koska toinen sano kuulostaa vähän venäjäksi, ei ole kaunis, ei ole hyvä. Joo, eli sä sanot mielellään, että mä lepään. Joo. Joo, okei. Okay. Joo. Pidätkö sä usein, kun sä esimerkiksi siivoat kotona, niin pidätkö sä taukoja? No kyllä. Kyllä. Se on hyvä. Istuja olen aloinut katsoa joskus elokuvia vai kuuntelin musiikkia vai katsoin netistä uutiset. Ja sitten joskus olen unohtanut, että täytyy siivota. Joskus unohdan kokonaan siivoamisen. Joo. Joo. Mulla käy usein vähän sama, kun mä teen jotakin muuta, niin sitten unohtuu se pääasia, mitä tarvitsee tehdä. Hyvä. Mites Arnold, onko sulle nämä sanat tuttuja? Mitä sanaa sä käytät, jos sä? Mä käytän levähtää. Joo. Levähtää samoin kuin lepo. Joo. Joo, niissä on vähän eroa, että jos sä sanot, että mä lepään, niin se on niinku pitkä aika, ja mä levähdän, se voi olla 1 minuutti. Pieni ero, melkein sama, mutta pikku ero. Joo, huilaatko sä joskus? Huilan vähän. Joo, joo. Miten se, mikä sana on? Työpäivän lopussa. Joo, työpäivän lopussa täytyy vähän huilata. Ja treenan ja sitten se on vapaa-aika ja minä huilan sen hetkellä. Joo, joo. Eli kun sä urheilet, niin sit sä huilaat. Joo. Joo, ja vapaa-aikana. Joo. Okei.
Loistavaa. Okei, olkaa hyvä. Sellainen pieni 2 minuuttia dialogi. Joo, kuinka kaunis sää on keväällä? Oi, tosi kaunis. Tosi kaunis. Puut ovat virheä ja kukkia on kasvanut ja tuoksu on hyvältä. Jo mukava, ei ole lunta, ei ole ja voi kävellä ulkona metsässä ja pyöräillä. Tosi hyvä. Joo. Pidätkö sinä pyöräillistä? Tosi paljon. Pyöräillistä? En mitä? Minä tykkään pyöräillä tosi paljon, mutta tänään talvella oli tosi pitkää ja en voi nyt pyöräillä, koska tiellä on paljon lunta ja olen odottanut tällä hetkellä pitkään jo. Ja lopuksi minä voin pyöräillä metsässä en taas. Joo. Minä valitettavasti ei saa ajaa pyörällä. Valitettavasti en osaa. Sitten minä vain kävelen puistossa ja metsässä. Ei se mitään. Voimme kävellä yhdessä myös. Minä tykkään kävellä metsässä ja vain nunnossa. Joo. Mistä vaan. Tosi hyvä. Samoin. Sama asia. Joo. Ja minoin sinun on aika. Joo. Entä huomenna? Joo, sopii. Tule tänne meillä Tampereelle. Joo, ja siis huomenna mihin aikaan? No kello 5. Sopiko sulle? Joo, sopii. Joo. Siis kello 5 nähdään kahvilan edessä. Joo, sopii. Joo, nähdään huomenna. Nähdään taas. Varmasti ystävien kanssa vietetty aika on sellaista, mikä on lepoa ja rentouttaa. Ja ehkä suomeksi, tiedättekö mitä tarkoittaa sana palauttaa? Ihminen palautuu. Joo, palataan. Joo. Joo, se on palataan. Okei. Okay. Luulin, että sanoit palataan. Joo. Toi tarkoittaa sitä, että jos sulla on stressiä tai sä olet väsynyt, sä teet liian paljon työtä, niin sitten sä palaudut, kun sä menet esimerkiksi, Valentina ja Liina menette metsään kävelemään yhdessä tai tapaat ystäviä, niin silloin ihminen niin kuin palautuu. Se on hyvä keino siihen. Jos työtä voi sanoa, se on palautaa? Joo, mä palaudun työstä viikonloppuna, kun mä rentoudun, mä menen ystävän kanssa ehkä vaikka metsään. Okei, se tarkoittaa, se voi tarkoittaa, mä palautan kirjastolle, myös sama sana. Palauttaa, se on niin kuin palauttaa, mutta se olisi, sä varmaan Liina puhut englantia, niin se olisi recover. Se on niin kuin palautua. Siinä on ua. Okay, palautua. Eli minusta tulee uusi ihminen. Minä olen ihan väsynyt, mutta sitten minä palaudun. Minusta tulee uusi ihminen. Hyvä sana.
Kiitos. Joo, joo. Hyvä, kiitos. No sitten Arnold, sulle tulee täältä tilanteita. Joo, no voit kuvitella, että sä olet nyt kirjastossa ja siellä torkkuu joku nainen. Sä pelkäät, että hän nukkuu kohta. Sä haluat, että hän ei nuku. Voi olla, että hän putoaa tuolilta alas. Mitä sä sanot hänelle? Hän on väsynyt ja sä haluat vähän herättää ehkä häntä. No, mä kysyn terveen. Minä olen Arnold. Tunnetteko te, oletteko kunnassa? Joo, toi on hyvä. Oletteko kunnassa, rouva? Ja yritän herätä häntä. Joo, joo. Herää, herää. Ehkä sanoilla voi sanoa, että herää. Herää. Miksi sinä nukut? Joo. Mä puhun kovalla äänellä ja yritän herättää hänet. Herää, rouva, herää. Herää. Nyt nukut. Joo, okei. Okay. Ja tässä tämä sana, jonka mä halusin opettaa, niin on torkkua. Onko tuttu sana sulle? Torkkua. Halusin sanoa, mutta ei muistanut. Torkkua kyllä. Joo, joo, eli hän ei nuku, mutta hän on 50% nukkuu. Hän torkkuu. Se on ihan kiva sana, ihan hyvä sana. Ja kun sä rentoudut, lepäät, sä joskus torkut. Sä olet töissä ja sulla oli vain 2 minuuttia taukoa. Se on sinun mielestä liian vähän. Sun kollega tulee ja sanoo, että hei, tule, palaveri alkaa. Mitä Joo. sä sanot? Sanon en sen, ei puomolle, mutta työkaverille, niin kuin valitaan. voi ei, tauko on liian lyhyt. Ja minun ei ole yhtään aikaa. Menen vessaan. Mulla ei ollut aikaa mennä edes vessaan, even vessa. Mulla ei ollut aikaa. Joo, ei. Mennä edes vessaan. Ja sen viitsi 2 minuuttia taukko. Mm. Joo, en tiedä, onko semmoinen sanottu suomeksi, koska minun kielellä me sanomme sen viitsi. Niin, eli sä sanoisit, että 2 minuutin tauko on pelkkä vitsi, voisi sanoa ehkä. Mm. Eli jos mulla on vain 2 minuuttia taukoa, ja. On pelkkä vitsi. It is only joke. Ja. Se on vain ja. Vitsi. 2 minuuttia taukoa on pelkkä vitsi, ja. Ei mikään tauko. Joo, ja se kokous oli niin pitkää, ja minä haluan ainakin juoda 1 kuppi kahvia, jotta mä jaksan, loppupäivää. Joo, okei. Se on hyvä. Kiitos. Jos muistat sun historiasta, 1 loma. Yksi kerro, otin isompi auto kunnas keittiö, kunnas makuhuone pieni. Mm-hmm. Karavan. Okei, okay. Eli sellaisen niin kuin asuntoauton. Asuntoauto. Joo. 1 kerran elämässä ja olen tehnyt 5000 kilometriä.
matka Euroopassa. Okei. Se kuinka... oli ihan kiva matka. No varmasti. Kuinka monta päivää olit matkalla? Se oli 14 päivää. Kaksi viikkoa. Joo. Joo, sitten varmasti aika monta maata. Missä maissa kävit? Oli Lesvenia, oli Puolanen, Litvössä, Puolassa. Joo. Saksassa, joo. Saksassa ja vähän Ranskassa. Joo. Tšehissä samoin. Tšehissä. Joo. Et käynyt Suomessa silloin. Se kerro ei käynyt. Joo, sillä kerralla. Mutta sitten sillä jos tulee niin, Saksasta, olisiko se niinku, mites Virosta olisi hyvä tulla Suomeen? Saksan kautta, onko sitten? Suomeen, mä luulen, että Saksan kautta, siellä on laivat, laivat käyvät. Joo. Sieltä. Joo. Okei, joo. Sä otit tai sä vuokrasit isomman asuntoauton. Olitko perheen kanssa? Perhe oli minun kanssa, kyllä. Joo, okei. Hyvä. Kiitos lomamuistosta. Mistä haluaisit sanoa jotakin? No, mun mieltä, jos ihminen ei lepää välillä, Joo, sitten tietysti hänestä tuli tehoton ja ihminen voi olla sairaustua. Joskus ihmiset on vuotta. Esimerkiksi jos sinulla on oma yritys, sinä teet paljon aikaa työtä. Ja sinulla ei ole aikaa levätä. Ja sitten sinun tarvitsee rentoutua, mutta sinä ei voi. Joo, ja tämä on aika tyypillistä, jos on yrittäjä, koska sitten sitä rahaa tarvitsee aina. Joo. Ihmiset tekee paljon työtä ja sitten, mitä sitten tapahtuu, jos ei lepää? Voi tulla sairaus, mutta tulla, niin. ei sairaus, voi vaikea sanoa, sinä voi väsynyt tosi paljon. Ja vielä en muista, mikä voi selittää. Joo, sellaiset on aika hyviä sanoja tässä. Mä kirjoitin tuohon uupumus, ihminen uupuu. Se tarkoittaa, että on superväsynyt ja joskus ei voi enää nousta sängystä ylös, on niin paljon väsynyt. Tai sitten loppuun palaminen, se tarkoittaa sitä, että jos sulla on kynttilä, se kynttilä palaa ja sitten se on ihan loppu. Niin ihmiselle voi käydä sama juttu. Aha, joo. Se on uupumus. Se on uupumus, kyllä. Tai sitten loppuun palaminen, burnout voi olla sellainen. Ja suomeksi sanotaanko venäjäksi niin, että jos sulla on kynttilä, niin joku ihminen polttaa kynttilää tämä pää plus tämä pää. Kaksi päätä, kynttilä palaa, ja sitten ihminen on ihan loppu. Joo. En nyt ei voi muista, mikä voi sanoa. Joo. Mä kirjoitan sen tähän. Voi sanoa stressi.
Kyllä, on iso stressi ja sitten Joo. on niin, niin väsynyt, että Kyllä. ei ole enää energiaa tehdä mitään. Joo, ei halua. Se masentunut tulee. Stressi ja masentunut. Eli se ihminen polttaa kynttilää kummastakin päästä, eli hän palaa molemmista päistä. Ja se on ehkä sellainen moderni sairaus. Aika paljon ihmiset voi sanoa sama asia. Joo. No niin, hyvä. Vielä olisi Liina sulle viimeinen. Löysitkö jonkun, mistä sä haluat sanoa mielipiteen vai ehdotanko? Joo. Mikä se on go? Lepo tarkoittaa eri asia erinäisille ihmisille. Joo. En se voi olla urheilu, jonkun ihmisille. Ja se voi olla maalaaminen toisella ihmisellä, minusta ruoanlaito minulle on hyvä tapa rentoutua. Uskon, että kun minä teen sen ja mikä se on minun aivonsa toinen osa toimii. Minun aivojen toinen osa, toinen puoli toimii ja siis ehkä toinen puoli jota minä täytän opiskelemaan voi levätä. voi levätä ja siis minä voin opiskelen paremmin tai tehdään jotain paremmin, koska minä uskon, että kun ihminen läpää ja pitää taukoa, esimerkiksi opiskelijoille, se on hetken. Kun he opiskelevat asiaa, lepohetken, ei ole kurssilla, eikä unessa esimerkiksi. Joo, nyt kun sä sanot Liina näin, niin mulla on vähän tämä probleema, että mä teen vähän liian paljon töitä, ja joskus kun mä nukun, niin mä suunnittelen jotakin ja aamulla kun mä herään, niin mun työ on valmis, mä vaan laitan, mutta juuri näin, että mä luulen, että kun löytää semmoisen balanssin, että tekee toinen puoli laittaa ruokaa ja sitten se rentoutuu, niin sitten voi olla, että se toinen puoli Joo. sieltä sitten toimii. Hyvä. Ja sanoitko sä, että sulla ruoanlaitto on semmoinen hyvä? Joo, se on minun tapa, joo. Koska minä tykkään siitä. Ja siis kun minä teen sen ja minä keskeytän fokus. Keskeytän. Joo, minä voin keskeyttää mitä minä teen. En se on niin kuin meditaatio.
Joo, mä keskityn. Toi keskeyttää on niinku lopettaa joku homma, eli se fokus pois jostakin, tai sitten sä laitat fokuksen johonkin, mä keskityn. Esimerkiksi ruoan laittoon. Kaikki ajatukset ovat siinä ruoan laitossa, mä keskityn siihen. Joo. Joo, hei, hienoja sanoja käytitte. Kiitos paljon ja toivottavasti pääsette tänään lepäämään. Lepäättekö nyt illalla? Joo, me menen ulos nyt kävelemään. Sama juttu, menetkö Arnold myös lepäämään nyt? Valitettavasti mitte, mulla on toinen tunni alkanut. Oi, no niin, sitten sä et vielä pääse. Nyt sä keskityt opiskeluun. Ja joo. Myöhemmin sitten lepäämään. Entäs Valentina, pääsetkö sä lepäämään? Mä olin. Tänään oli. Ja nyt mä katsoin elokuvan, detektiivi. Okei, no niin. Dekkaria tai jännityselokuvaa tai sellaista. Joo, hyvä. No, mutta nyt mukavaa iltaa teille kaikille ja tosi kiva, kun olitte mukana juttelemassa. Kiitos. Kiitos. Rentouttavaa viikkoa. No niin.